live-tilassa Nettipokeri.comin Twitch-kanavalla ja ei tarvitse tänään täällä yksin höpötellä. Meillä on vieras ruudussa, eli performance coach Teemu Putkonen. Tervetuloa. Kiitos paljon Antti. Kiva olla täällä. Mitä kuuluu Teemulle? Oikein mahtavaa. Kiitos kysymästä. Uuden alussa ollaan oltu ja täytyy sanoa, että paras kesä ikinä ollut nyt, niin ei voi olla muuta kuin yhtä hymyä. Kuulostaa kyllä hyvältä. Haluatko vähän avata, että mistä koostuu paras kesä ikinä? No, paljon uusia juttuja tullut nyt elämään. Olen siis pitkän golf-uran tehnyt pelaajana ja valmentajana, niin nyt ne on tullut päätökseen viime toukokuussa. Ja nyt sitten lähtenyt enemmän rakkauden perässä seuraamaan omia unelmiani ja lähtenyt tekemään striimausbisnestä ja tätä valmennusta nyt täyspäiväisesti, niin nämä on ollut todella mielenkiintoisia ja ihania juttuja. Ja kaiken tämän lisäksi sitten niin olen löytänyt elämäni rakkauden, niin tämä on ollut kirsikkana kakun päällä kyllä tähän kesään. Kyllä tuo kuulostaa, että noista palasista rakentuu se kaikkien aikojen paras kesä. Oikein hyvältä kuulostaa. Voitaisiin vaikka alkuun lähteä vähän käydään pikkuraapasu sun omaa taustaakin läpi ja nimenomaan vaikka golf-uraa, että käydään vähän sitä pureudutaan alkuun. Sanoitkin, että olet ihan ammatikseen golfia pelannut, niin minkä ikäisenä sulla lähti golf niin kuin harrastuksena mukaan? No se ihan ensimmäiset kosketukset oli 8-vuotiaana. Molemmat vanhemmat on siis pelannut golfia ja he vei mut sitten tämmöiseen Hyvinkään golfkerholle tämmöiseen juniorileiriin. Siellä mä kävin muutamana päivänä, en ihan muista kuinka pitkään, mutta että sit se ei kyllä lähtenyt mulla silloin 8-vuotiaana, että käyttämässä, mutta sitten sanoi iskälle, että en mä halua kyllä golfia pelata ollenkaan. Ja sitten uudestaan mä oon rakentanut aina kaikkea urheilua, niin tullut kaikkea tennistä, yleisurheilua, jääkiekkoa, tullut harrastettua. Ja sitten 12-13-vuotiaana, mä luulen, että 12-vuotiaana suurin piirtein, niin mä sitten kysyin isältä, että hei, että voisiko hän viedä golfkentälle uudestaan, että haluaisin testata sitä. Ja sitten se lähti siitä aika saman tien, rakastuin siihen lajiin ja sitten kun meni lukioon, niin sitten jäi kaikki muut harrastukset sitten, että sitten mä panostin ihan täysin tähän golfihommaan ja se vei sitten mukanaan. Sen perässä sitten matkustettiin ympäri maailmaa siitä 15-vuotiaasta nytten sanotaan, 3,5 vuotta sitten mä suurin piirtein muutin takaisin Suomeen. Että 14 vuotta mä suurin piirtein asun enemmän tai vähemmän ulkomailla ja sitten jahtasin sitä, että musta tulisi maailman paras urheilija. Niin se oli aina ykkösenä ja sitä mä jahtasin sitten hyvin pitkään, kunnes sitten 3,5 vuotta sitten, kun tuli korona, no siitä taitaa olla ehkä vähän pidempi jo, mutta silloin kun se korona alkoi, niin meidän kaikki kilpailut sitten peruttiin ja se sitten antoi mulle paljon aikaa miettiä ja mä tajusin sitten, että hei, mä haluan tehdä kyllä jotain muutakin elämässä, että tässä on niin paljon siistejä juttuja, että mitä voisi tehdä, niin sitten mä tein päätöksen, että nyt on aika muuttaa takaisin Suomeen ja muutin takaisin Suomeen sitten ja mietin, että mitä mä rupean tekemään, niin se golf-valmennus oli sitten helppo transitio, että sitten se antoi aikaa miettiä ja se antoi sitten semmoisen taloudellisen turvan, että sai sitten laskut maksettua sillä valmennuksella. Kyllä. Mä sen verran otan tuosta väliin, että oliko se nyt 15-vuotiaana, rupesitko jo silloin tavallaan niin kuin ammattilaisena pelaamaan vai tuliko se ihan tarkka niin kuin ammattilaisuus sitten missä kohtaa? Ammattilaisuus tuli, mä siis olin Kuortaneen urheilulukiossa, kävin lukion, jonka jälkeen sitten muutin Espanjaan
hetkeksi aikaa pelaamaan ja treenaamaan, koska mä totesin, että Suomessa on vaikea olla golf-ammattilainen, kun nämä säät on mitä on. Niin sitten mä tajusin, että hei, mun pitää asua ulkomailla, että mä voin harjoitella 12 kuukautta vuodessa. Niin sen takia mä sitten aikojen alussa niin muutin pois Suomesta silloin 18-19-vuotiaana. Sen jälkeen mä kävin Amerikassa collegeissa. Mä olin vähän reilu vuoden siellä. Se on pidempi tarina, mutta en kerinyt käydä ihan ensimmäistä vuotta loppuun, kun mut sitten vähän pakonomaisesti piti muuttaa takaisin Suomeen, ja sen jälkeen valmentajan kanssa sitten mietittiin, että mitäs nyt tehdään, että suunnitelmat oli ihan erilaiset, että mun piti olla 4 vuotta siellä Amerikassa, mutta se ei onnistunutkaan, vaan palasin sitten 21-vuotiaana Suomeen. Ja sitten todettiin, että turhaa enää amatöörinä pelata, että siirrytään ammattilaiseksi, niin sitten mä siirryin silloin 21-vuotiaana ammattilaiseksi. Joo. Vähän niin kuin en itsekään oikein siis hahmota, että no esimerkiksi noina päivinä tai nykyään, niin miten vaikea Suomesta on nousta golf-ammattilaiseksi? Minkä verran meillä on Suomen maassa ammattipelaajia karkeasti arvioituna? No yllättävän monta on, ja nyt Suomi on ollut mun mielestä tosi hyvässä haipissa, varsinkin niin kuin viimeiset 10 vuotta mä sanoisin, että Suomi on tosi hyvin nousujohteisesti niin kuin tullut uusia pelaajia ja päässyt ihan sinne maailman huipputasolle, niin mä sanoisin, että kun Suomi on niin marginaalimaa ja varsinkin tämä sääolosuhteet ei ole optimaaliset siihen golfiin, niin Suomi pärjää aika hyvin golfissa nykyään. Kyllä. Onko meillä tällä hetkellä nyt, puhutaanko, että muutamia kymmeniä ammattilaisia vai mitä luokkaa se esim. Tällä hetkellä? Osaatko heittää? No mä sanoisin, mä en siis itse seuraa golfia ollenkaan, mutta mä sanoisin, että tuolla niin kuin pääkiertueella varmaan on noin 5 pelaajaa tällä hetkellä ja sitten sanotaan noin 10-15 pelaajaa sitten, jotka kiertää muita tämmöisiä vähän pienempiä kiertueita sitten, mitkä mä luokittelen, että on ammattipelaaja, että ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin vaan sitten pelata. Kyllä, eli pyöreästi voidaan tuommoista 20 varmasti puhua sitten. Joo, sanotaan, se on ihan hyvä. No minkälaista menestystä sinulla tuli oma ura aikana? Mitä siellä suurimpia saavutuksia sulla itsellä oli? No mä sanoisin, päällimmäisenä mitä mulle tulee mieleen, niin että mä sain pelata 2 täyttä kautta Aasian Tourilla, mikä on tämmöinen kolmoskiertue niin kuin maailmassa, eli on ykköskiertue, mä näen niin kuin PGA Tour, mikä on Pohjois-Amerikassa, sitten on Eurooppa Tour, mikä pelaa Euroopassa, ja sitten on Aasian Tour, mikä pelaa Aasiassa. Niin nämä 3 on tämmöistä pääkiertuetta, niin että mä sain pelata pelioikeuden ja sain pelata 2 vuotta siellä Aasian Tourilla. Niin sen mä sanoisin isoimmaksi saavutukseksi. Ja tätä myötä sieltä mä pääsin sitten pelaamaan myös yhden Eurooppa-tourin kilpailun. Niin tämän mä sanoisin, että tämä oli mulle isoin saavutus mun uralla. Joo. No, ehtikö sinä taloudellisesti rikastumaan tuossa golf-uraa aikana? En, mutta aina pystyin matkustamaan, menemään just sillain, kun itse parhaaksi näin. Niin kuin mä oon ajatellut, että mä oon noin 12 vuotta pelannut ammatikseni ja mitään muuta työtä ei tarvinnut tehdä, että se oli ihan unelmakeikka. Sai just mennä silleen, kun itse näki parhaaksi ja pelata kaikki ne kilpailut, mitä halus. Niin se oli jo mun mielestä todella hyvä saavutus sinänsä. Mutta taloudellisesti siitä ei jäänyt sitten sen jälkeen, peliuran jälkeen ei jäänyt mitään kyllä käteen. Joo, ja tuossa vähän sivusitkin jo sitä lopettamista, mutta niin mitkä siinä oli niinku, syyt siihen lopettamiseen sitten? Mitä kaikkea siinä sitten oli sen lopettamispäätöksen kohdalla? Oliko se vaikea päätös? No se mulle meni tosi luontaisesti. Se henkilökohtaisesti se korona-aika tarjosi mahtavan mahdollisuuden, koska ne kaikki kilpailut peruttiin ja siinä oli ihan hauska. Mä muistan silloin, mä olin just muuttanut uuteen asuntoon, mä asuin silloin Bangkokissa ja mä olin just muuttanut uuteen asuntoon
Ja mä olisin halunnut sisustaa sitä kämppää, mutta piti lähteä Filippiineille kilpailuihin. Ja sitten mä mietin vaan sinne, että en mä haluaisi lähteä yhtään sinne kilpailuun, että mä haluaisin olla vaan kotona, mä haluaisin sisustaa. Ja sitten tulee 2 päivää ennen kuin piti lähteä reissuun, niin tulee ilmoitus, että kilpailu on peruttu, että koronan takia. Niin mä itse kotona vaan tuuletin, että kun ei tarvinnut lähteä reissuun ja sitten saa jäädä kotiin sitten sisustamaan. Joo. Niin, joo. Joo. No mikä sinusta oli parasta niin kuin golfissa ja mitä se opit siitä, merkittävimpiä oppeja? Parasta, se avasi tosi paljon silmiä niin kuin maailman katsomusta. Ihan uudella tavalla arvostaa Suomen maata, miten täällä asiat toimii. Sitten kun on asunut eri maissa, niin kun käy lomalla ja asuu, niin se on aika eri asia. Niin varsinkin siellä Thaimaassa huomasi, että oppii arvostamaan, miten hienosti täällä säntillisesti kaikki asiat Suomessa toimii. Niin se isoimpana ehdottomasti parhaimpana asiana, että miten aukesi silmät sitten maailman katsomukselle. Kyllä. Ja ehkä isoimpina oppeina, no kärsivällisyys on, tai sanotaan, että kuka tahansa on pelannut golfia, koittanut golfia, niin yleensä ihmisellä on ensimmäisenä, mitä tulee mieleen, niin hermot menee. Niin se, nyt kun sitä golfia on niin paljon pelannut sitten vuosien varrella, niin kärsivällisyys on ehdottomasti yksi vahvimpia osa-alueita itselleni, koska sitä joutuu niin säntillisesti joka päivä harjoittamaan sen golfin saralla. Siinä mennään vähän niin kuin pettymyksen kanssa pitää tosi paljon, tai pettymystä pitää tosi paljon käsitellä, koska siinä hyvin harvoin yksi aina voi vaan voittaa, niin käytännössä kaikki muut aina pettyy, niin sen kanssa, että osaa olla kärsivällinen ja jatkaa niitä hommia, koska se on todella pitkäjänteistä, että niin kuin monessa urheilulajeissa päästään sinne maailman huipulle, sanotaan siinä 18-25 vuotta, ja sen jälkeen sitten aletaan se loppulaskettelu, mutta sitten golfissa se on vähän päinvastainen, että tuossa ainakin jossain vaiheessa niin oli semmoinen, mikä siellä PGA-torilla oli keskiarvo, että minkä ikäisenä sinne pääsee, niin se oli 33 vuotta, niin se on hyvin paljon myöhäisempään, joka tarkoittaa sitä, että se tarvii paljon enemmän toistoja ja paljon enemmän harjoittelua. Sitten tämä golfihomma, niin siinä pitää olla tosi kärsivällinen niin monessakin suhteen. Joo. Ja oliko se niin, että hyppäsitkö sitten heti noihin golf-valmentajahommiin sen uran jälkeen? Joo, mä tulin Suomeen siitä ja sitten mä mietin, että no mitä mä rupesin nyt sitten tekemään ja sitten mä tajusin, että okei, sitä golf-valmennusta se on nyt helpoin keikka, niin sattumalta sitten vanhat hyvät ystävät sitten tuosta viereisestä seurasta laittoi viestiä, että hei, kuulin, että lopetit pelaamisen, että kiinnostaako valmennus. Ja mä sanoin, että kiinnostaa, niin sitten me ruvettiin saman tien tekemään yhteistyötä siinä, niin se oli mulle ihan lahja, että mä pääsin valmiiseen pakettiin sitten ystävien kanssa tekemään hommia, niin se meni tosi hienosti ja smoothisti se transitio siinä. Kyllä. No jos lähdetään vähän sukeltamaan nyt näihin mentaalipuolen coachihommiin, performance coachihommiin, niin miten nämä lähti sitten tulemaan mukaan sulla kuvioon? No se lähti aika lailla silloin, mä rupesin heti miettimään silloin, kun se korona tuli ja sitten mä lopetin pelaamisen ja mä rupesin sitten miettimään, että no mitä mä haluaisin nyt niin kuin tehdä, niin sitten mä tajusin siinä, että mä haluaisin rupea valmentamaan. Että se jotenkin, varsinkin kun mä mietin sitä golfihommaa, niin mä siinä loppuvaiheessa mietin, että mun mielestä olisi niin paljon kivempi, että mä voisin tuosta sivusta seurata, että mun ei itse tarvitsisi enää lyödä, että mä voisin sivusta seurata, koska se on niin paljon helpompaa nähdä, mitä siinä kannattaisi tehdä.
Ja se jotenkin tuli tosi luontaisesti. Mulla on hyvin looginen mieli, mielen kirkkaus nähdä asioita, että mikä voisi toimia erinäköisissä tilanteissa. Sitten mä lähdin kultivoimaan sitä, mä lähdin miettimään, että miten tästä voi saada sitten jonkunnäköisen valmennuspaketin. Ja mä rupesin miettimään, mä rupesin kirjaamaan erinäköisiä asioita. Sitten mä rupesin ensin golfareiden kanssa tekemään yhteistyötä. Mä ystävälleni kerroin tästä asiasta, että mitä mä haluaisin tehdä. Ja mulla oli tämmöinen konsepti kirjoitettuna ylös, että miten kuka tahansa pystyy saavuttamaan mitä tahansa, että jos me laitetaan vaan meidän mieli yhteen suuntaan menemään, että kun meillä on kirkas mieli, että me tiedetään mitä me halutaan, niin kuka tahansa pystyy saavuttamaan mitä tahansa. Kyllä. Niin tämä oli se, mitä mä sitten näille ystäville esitin sitten, ja sitä mä oon enemmän ja vähemmän nyt sitten vuosien aikana kultivoinut ja opiskellut. Kävitsä jotain koulutuksia sitten heti siihen starttiin? En ole käynyt mitään tämmöistä varsinaista koulutusta tähän aiheeseen. Mä sanoisin, että isoin koulutus, mikä mulla on, niin on tämä joogapolku. Ja tämä joogapolku on nyt mulle tarjonnut tämän mielen kirkkauden, että mitä tehdä, miten tämä ihmiskeho, ihmismieli toimii, niin se on se niin kuin alusta, mitä mä tässä opetan tässä performance-valmennuksessa. Eli miten tämä mieli toimii, miten tämä keho toimii, miten meidän tunteet toimii ja että miten me saadaan nämä toimimaan silleen, mitä me itse halutaan. Onko sulla mitään muita sellaisia päämetodeja sit, kun tuo joogapuoli siinä? Paljon netistä olen lukenut, opiskellut, kirjoja lukenut niin kuin psykologiasta ja ihmiskehosta, mutta mä sanoisin, että tämä jooga on niin kattava asia, että se on hyvin paljon enemmän kuin mitä me täällä länsimaissa nähdään, että tämä jooga olisi vain tämmöisiä asanoita, eli näitä venytysasentoja, niin tämä jooga mun mielestä pystyy tarjoamaan sen koko paketin, eli mitä ikinä sä haluatkaan tässä ihmiskehossa tehdä, niin siinä on ohjeet, miten tehdään. Tutustuit sen noihin joogahommiin just siellä Aasiassa jossain? Joo, tavallaan. Tämä tapahtuu 25-vuotiaana, kun mä ensimmäisen kerran tutustuin joogaan. Mulla venähti selkä, kun mä olin salilla treenaamassa, ja sitten mä menin fyssarille kysymään, että mikä on vikana. Ja sitten me tsekattiin, että onko mitään välilevyn pullistymää tai mitään muutakaan, ja ei mitään löytynyt. Ja se oli vaan venähdys. Ja sitten mä kysyin täältä, että no mitä tässä nyt kannattaisi tehdä. Tiesin, mulla oli yksi ruotsalainen ystävä, joka teki niin joogaa, ja hän oli sitä aina niin kuin hehkuttanut ja sanonut, että se on tosi hyvä juttu. Niin sitten mä kysyin täältä fyssarilta, että no kannattaisiko mun joogaa rupea tekemään, ja se sanoi, että joo, ehdottomasti, että se olisi tosi hyvä. Ja sitten mä rupesin heti seuraavana päivänä sitten tekemään joogaa, ja omaa tuttua tyylin, niin tein hyvin paljon joka päivä, ainakin seuraavat 3-4 kuukautta, ja se jeesasi kyllä paljon sitten siinä fyysisen kehon kanssa. Mutta sitten tämä joogapolku on nyt viimeisen 5 vuoden aikana syventynyt todella paljon niistä asanoista, niin nyt se on sitten 5 vuotta sitten kääntynyt ihan elämäntyyliksi, elämäntavaksi. Avatko vähän tarkemmin, mitä tarkoittaa jooga elämän tapana? Jooga tarkoittaa yhteyttä, eli että me saadaan yhteys tähän maailmankaikkeuteen ja että me ollaan harmoniassa kaiken kanssa, niin kuin esimerkiksi, että jos me mennään luontoon, mennään metsään kävelemään ja me nähdään siellä paljon erilaisia puita, kasveja, niin miten kaikki nämä erilaiset tuhannet, miljoonat eliöt elää siellä harmoniassa keskenään, niin se sama asia, mitä tässä sitten ihmisenä haetaan, että me löydettäisiin harmonia tämän ihmisyyden, ennen kaikkea tämän ihmisyyden kanssa, mutta myöskin tämän ulkoympäristön kanssa.
niin tässä on kaiken näköisiä erilaisia joogisia harjoituksia ja elämäntapaohjeita, että mitä voi tehdä, että jos sitten haluaa kokea jotain uutta ja että kuinka mahtavaa on olla ihminen. Kyllä. Mitä kaikkien lajeja urheilijoita sulla on ollut tai on valmennuksessa? No, mä oon pääosin tehnyt nyt golfareiden ja sitten pokeriammattilaisten kanssa. Mä oon muutamien bisnesihmisten kanssa jutellut, mutta ei olla tehty vielä mitään yhteistyötä. Mutta golfin ja pokerin kanssa mä oon tehnyt tiiviisti yhteistyötä. Joo, me kävin vähän kurkkimassa noita sun nettisivuja. Ja siellä oli niinku tuttuja pokerin pelaajia ihan vino-pino itsellekin. Et siellä oli muun muassa nimiä Matias Arosuo, Niki Nurmisto, Akseli Paalanen, Jukka Mäkelä, Samuli Sipilä. Ihan näitä löytyy meidän Suomen kovimpia turnausjyriäkin sieltä joukosta. Mitä kautta sulla lähti, että sait niin kuin pokerin pelaajavalmennuksen tai keksit kysellä? Tai miten tämä yhteys lähti pokeriin? Hyvä kysymys. Sanoisin aika sattumalta. No, on huomannut, että monet pokeripelaajat tykkää golfista tosi paljon. Niin sitten en muista milloinhan tämä olisi tapahtunut, mutta ihan ensimmäiseksi mä tutustuin Joni Joukkimaiseen ja sitten Muksuun, Mikael Koistiseen. Me ruvettiin pelaa golfia keskenään. Ja sitten me huomattiinkin, että hei, meillä tuli hyvin juttua keskenään ja käytiin sitten paljon golfaamassa yhdessä. Ja sitten heidän kauttaan mä tutustuin sitten moniin pokerin pelaajiin ja sitten me ollaan juteltu ja sitten se on vähän niin kuin, kun on käynyt erinäköisissä tapahtumissa, niin sitten mä oon huomannut, että vaan niin kuin tosi isosti tässä pokeriskeneessä ollut mukana sitten tutustunut paljon uusiin ihmisiin. Ja samoin mulla oli tämmöinen vanha legenda kuin Jani Vilmunen, niin hän toimi mun mentaalivalmentajana sanotaan noin 10 vuotta sitten, miten me tutustuttiin. Meillä oli yhteinen sama valmentaja ja sitten hän tutustutti meidät sitten keskenään ja sitten tuli vaan puheeksi, että hei, että Janista voisi olla hyötyä, että hänellä voisi olla tarjottavaa mulle ja sitten me tavattiin ja sitten me ruvettiin säännöllisesti jutskaamaan hänen kanssaan. Hän jeesasi mua sitten siinä alkutaipaleella, koska mä näen, että pokeri ja golfi on hyvin samanlaiset, sitten kun golfissa ollaan päästy tietylle niin kuin fyysiselle osaamisen tasolle, niin mä pelasin itse golfia tosi numeraalisesti ja matemaattisesti todennäköisyyksillä. Ja mua huvitti se, että kuinka paljon mä näin sitten yhtäläisyyksiä golfin ja sitten pokerin välillä. Täällä tulikin chattiin aiheeseen sopiva kysymys, että tykkääkö vieras pelata pokeria? Olen ehdottomasti rakastanut pelaa pokeria. Olen paljon pelannutkin nuoruudessa. Ihan kasinolla kävin säännöllisesti joka viikko monena iltana pelaamassa. Kotipelejä tykkäsin pelaa paljon nuorena ja jotakin vähän koitin netissä pelata, mutta mä tajusin, että mä aina hävisin netissä, mutta livessä mä olin hyvä. Ja se, mitä mä tulin sitten huomanneeksi vuosien jälkeen, mitä mä koitin nyt tuossa pari vuotta sitten uudestaan aloitella pokeriharrastusta, niin mä tajusin, että mä oon tosi hyvä ihmisten kanssa, mä osaan lukea ihmisiä, mutta mulla siitä GTOsta ei ole mitään hajua. Ja sen takia... Niin se on, tämä vaan olin väliin sanomassa, että se on jo hyvä, että tiedät koko GTO-termin edes. Joo. No kun tässä on niin monta vuotta nyt jo pokeripelaajien kanssa tehnyt hommia, että ihan hyvin monet termit kyllä tullut tutuksi vuosien varrella. Joo. Mikä on sitten niinku yleisin henkinen haaste, johon pokerin pelaajat törmää uransa aikana? Osaatko jotain sellaista tiettyä sanoa? No mä sanoisin, että se mieli ja tunteiden hallinta, se niin kun, että mä näen pokerin hyvin pitkälle, että me halutaan laittaa
tietyssä määrin ne tunteet syrjään, että me voidaan tehdä ratkaisuja optimaalisesti ja objektiivisesti. Tietysti on intuitio, joka toimii tunteiden kautta, niin en missään tapauksessa halua niitä tunteita ihan kokonaan syrjään laittaa, mutta pääsääntöisesti, jos ei olla opeteltu, että miten ne tunteet toimii, niin monesti niistä on enemmän haittaa kuin hyötyä pokeripöydässä. Kyllä. No mitä, jos sun pitäisi heittää sellainen, tämä nyt on toki mahdotonta arvioida, mutta semmoinen suuntaan antava arvio, että tollaiset, ketkä vetää pitkän pokeriuran menestyksekkäästi, niin mikä prosentuaalinen osuus on henkistä ja kuinka suuri osa prosentuaalisesti teknistä osaamista? Miten jaottelisit? Että mitä se vaatii. Että... Niin, että menestynyt pitkä pokeriura, jos pitäisi heittää nyt joku arviolta prosentit niin kuin tommosen teknisen osaamisen ja henkisen puolen kanssa jaotella sen. No kyllä mä sanoisin, laittaisin aika paljon niin kuin 50-50 tai 60-40 niin kuin siihen tekniseen osaamiseen, 60 ja sitten 40 siihen henkiseen. Mutta se riippuu niin paljon sitten pelaajasta tietysti, että mitä pelaaja tarvii, kun on monentyylisiä pelaajia, eri tilanteet vaatii erilaisia asioita. Mutta kyllä mä hyvin pitkälti painotan, että se tasapaino säilyy. Et varsinkin mitä korkeammalla tasolla pelataan, niin se tekninen osaaminen monella on jo niin hyvää, että siitä on vaikea saada mitään edgeä, niin sitten se henkinen puoli tulee olemaan paljon tärkeämpi. Kyllä, pyöreästi tolleen kuitenkin niin kuin 50-50, että niin kuin näkisin. Joo. Ehkä mä sanoisin näin, että se niin kuin alkuvaiheessa se tekninen osaaminen on paljon tärkeämpää ja sitten myöhäisemmässä vaiheessa se henkinen osaaminen on sitten taas tärkeämmässä, isommassa roolissa. Kyllä. Onko sulla jotain konkreettista esimerkkiä pokerin pelaajista, että jossa tämä henkinen treenaaminen on muuttanut pelaajauraa suuntaan merkittävästi? No meidän voi tietysti kenenkään kaikki, mitä me käydään, on henkilökohtaisia asioita, niin niistä me en voi mitään kertoa, mutta ehkä mä voin kertoa omasta elämästäni, niin että miten tämä henkinen polku on muuttanut sitten oman elämän suuntaan. Oli silloin korona-aikaan, kun se tarjosi sen pienen breikin nyt sitten, että pystyi pysähtymään. Ja tämä pysähdys on todella tärkeä asia, koska se antaa mahdollisuuden siihen objektiivisuuteen. Ja nyt sitten ehkä mitä isoimpana, mitä mä oon huomannut nyt tässä kun mä oon itse pelannut nyt paljon tätä Dota 2-peliä, niin mä oon huomannut, että se on hyvä pysähtyä välillä tekemään analyysiä, että mitä siinä omassa pelissä on hyvää ja mitä siinä on kehitettävää. Et jos vaan menee tukkaputkella, pelaa, niin tekee samoja asioita ja silloin on hyvin vaikea nähdä niitä virheitä, mitä tekee, että voisi kehittyä. Niin nyt sitten pokerin saralla, mitä mä oon huomannut, se helposti voi mennä siihen, kun se pelaaminen on kivaa, niin että pelataan paljon, mutta sitten välttämättä se, että pysähtyisi välillä tekemään analyysin siitä omasta pelistä, että missä sitä nyt mennään, että onko tämä nyt menossa siihen suuntaan, että mihin mä haluan mennä. Kyllä, kuulostaa ihan loogiselta. No voisitko suositella jotain pokerin pelaajille, että jotain tärkeimpiä rutiineja, minkä ympärille sitä niin kuin henkistä suorituskykyä niin kuin lähtisi rakentamaan? No meditaatio on se kulmakivi ehdottomasti tässä mun valmennuksessa. Ja kun puhutaan flowsta, niin urheilussa puhutaan flowsta ja business-maailmassa puhutaan flowsta, niin ihan samalla lailla varmasti pokerimaailmassa on tuttu käsite tämä flow. Ja tämä flow on siis tämmöinen optimaalinen tila, missä se performanssi on parasta, mitä se sillä hetkellä voi olla.
niin että me halutaan päästä mahdollisimman usein siihen flow-tilaan, niin se meditaatioharjoitus auttaa sua pääsemään mahdollisimman usein siihen tilaan ja pysymään siellä tilassa. Ja nyt mitä tämä meditaatio ja flow sitten on, niin nämä on läsnäolon tiloja. Eli meditaatiossa me halutaan harjoitella, että sä tuut läsnä siihen hetkeen täysin. Ja se on se sama tila, kun ollaan flowssa, kuten varmasti monet pelaajat pystyy samaistumaan, että silloin kun on flowssa, niin kaikki tuntuu onnistumaan vaan, ei tarvitse mitään ajatella, antaa vaan mennä ja pelaa, ja silloin yleensä ne tulokset on aika huippuhyviä. Niin tämä, että olisi joku säännöllinen meditaatio kautta flow-harjoitus, niin sen mä sanoisin, että se on paras asia, mitä voisi tehdä nyt, jos yhden vinkin annan. Eli käytännössä tarkoitatko, että niin kun lisää meditaatiota, niin se helpottaa sitä pääsyä sinne flow-tilaan? Ehdottomasti. Minkä jatka vaan. Niin, koska se meditaatio ja flow, että ne on sama asia, niin että mitä enemmän sä jotain asiaa harjoittelet, niin sitä paremmaksi me siinä tullaan. Niin sitten, että me voidaan siellä pokeripöydän ulkopuolella harjoitella, että me päästään siihen flow-tilaan, meditatiiviseen tilaan, niin silloin se on helpompi myös siinä pöydässä löytää. No mitä se nyt, jos täällä vaikka nyt on kuuntelijoita, katselijoita, ketkä ei ole meditoinut, haluaisi lähteä kokeilemaan sitä, niin miten se lähtisit niin kuin liikkeelle? Onko sulla suositella esim. Että mieluummin ihan vaan hiljaa silmät kiinni joku tietty aika, annat vaan ajatusten virrata läpi, vai mieluummin, että kuuntelee jotain pätkiä, ja miten pitkiä aikoja alkuun, monta kertaa viikossa? Onko jotain tämmöistä, niin kuin, että miten lähtee starttaamaan tämmöistä meditaatioharjoittelua? No se aika ei ole niin tärkeä. Mitä mä sanoisin, mikä kaikista tärkein on se säännöllisyys. Eli sitä voi lähteä tekemään liikkeessä, tai sitten sitä voi lähteä tekemään paikallaan. Eli yksi tämmöinen klassinen meditaatioharjoitus on, että istutaan vaan, suljetaan silmät ja istutaan ja ruvetaan seuraamaan, että mitä siellä oman mielen kehon sisässä tapahtuu. Ja se ajatus nyt, miten mä sanoisin, että mitä sitä voisi lähteä kultivoimaan, niin lähtee 1 minuutista. Eli tänään esimerkiksi voi tehdä 1 minuutin meditaation, istut alas tuolille tai sitten istut maahan ja suljet sun silmät ja lähdet seuraamaan sun hengitystä. Se on paljon helpommin sanottu kuin tehty, mutta sä voit lähteä seuraamaan, että miltä se tuntuu, miltä se näyttää, miltä se kuulostaa, kun sä seuraat sitä hengitystä. Niin tämä olisi yksi helppo, mistä lähteä liikenteeseen. Joka päivä minuutin pätkä vaikka alkuun. Se, että se olisi säännöllinen, se on se kaikista tärkein. Miten mä suosittelisin, että ensimmäisellä viikolla tekee 1 minuutin, sitten jatkaa seuraavalla viikolla ja tekee 2 minuuttia ja 3. viikolla voi lisätä 3 minuuttia, niin silloin se aika ei pitäisi tulla esteeksi siihen, että se on liian pitkä aika. Tietysti voi lähteä pidemmistäkin ajoista liikkeelle, mutta että mulle se on paljon tärkeämpää, että se on säännöllistä, kuin että se olisi sitten tosi pitkiä aikoja heti siihen alkuun. Joo, monesti kuulee sitten joku sanoo, että ei hän osaa meditoida. Ja tämmöisiä, onko sulla sitten jotain siinä, kun oot siinä silmät kiinni ja sitten siellä rupeaa niitä erilaisia ajatuksia tulemaan sinne päähän, niin onko se, kun muistaakseni joku sanoi joskus, että pitäisi antaa niiden mennä tavallaan läpi siinä meditaatioaikana niistä ajatuksista, ei jää niin kuin kiinni ja tavallaan pohtimaan ja ratkaisemaan niin kuin niitä siitä. Onko tämä oikea lähestymistapa? Joo, just näin. Tämä on monia meditaatioharjoituksia, niin tämä on yksi tämmöinen tarkkailumeditaatio, mitä itse syvästi vannon ja olen harjoittanut, on vipassana-meditaatio, ja miten sitä mä olen harjoittanut, se on tämmöinen seurantameditaatio. Eli niin kuin sä mainitsit, että niitä ajatuksia tulee ja menee,
niin että me ei jäätäisi mihinkään niihin ajatuksiin kiinni ja että me ruvettaisiin ajattelemaan. Esimerkiksi nyt, että ajatus pullahtaa, että onpa ihana, että pääsee kohta syömään. Ja sitten me ruvetaan miettimään, että no mitä me tehdään ruoaksi sitten, ja ne lihapallot on todella hyvän makuisia ja niin edespäin. Vaan että sitten kun sä huomaat, että hei, nyt tuli tämä ajatus, niin että antaisi sen mennä vähän samalla lailla kuin pilvet liikkuu taivaalla. Eli sen mielen tehtävä on luoda niitä ajatuksia, mutta että me ei jäätäisi kiinni niihin ajatuksiin ja ruveta sitten kultivoimaan sitä enemmän ja enemmän. Ja siinä tulee sitten se esille, mitä mä äsken mainitsin siitä hengityksen seuraamisesta, niin tämä on yksi meditaatio-osa, että sä siirrät sen sun keskittymisen siihen hengityksen seuraamiseen. Eli esimerkkinä, että sä mietit sitä nyt, että hei, nyt mulle tuli ajatus, että mitä siellä ruuaksi on seuraavaksi, niin kun sä tajuut sen, että nyt mä ajattelen, niin siirrät sen sun huomion siihen sisäänhengitykseen ja uloshengitykseen. Ja se on se harjoitus, että sä keskityt vaan mahdollisimman pitkään siihen sisään- ja uloshengitykseen. Ja aina kun tulee ajatuksia, niin heti kun sä huomaat, että nyt mä oon taas niissä ajatuksissa, niin palautat sen sun keskittymisen siihen hengitykseen. Onko sillä merkitystä, että hengittääkö sisään tai ulos suun vai nenän kautta? Onko siinä mitään tarkkaa nyrkkisääntöä? No suosittelen mieluummin hengittämään nenän kautta, mutta ei ole sinänsä väliä, että voi ihan hyvin hengittää myöskin suun kautta. Mutta että luontaisesti tämä systeemi haluaisi hengittää nenän kautta, että jos me ollaan tämmöisessä rentoutuneessa tilassa. Joo, itsellä tuntuu, että luontaisesti nenän kautta sisään, mutta suun kautta ulos sitten. Että se on itselle semmoinen, mitä on, kun on meditoinut. No, mitä sitten jos ajatellaan vähän niin kuin hahmottaa sitä, että tavallaan sitä prosessia meditaatiossa, että jos nyt me olisin meditoinut vaikka säännöllisesti 5 vuotta, niin miten pitkiä ne voi sitten olla ne yksittäiset meditaatiot siinä vaiheessa, jossa on harjaantunut ja kehittynyt se mieli? No se riippuu, että mitä haluaa. Mitä siltä haluaa ja minkä takia sitä tekee. Mutta tässä on ystäväni yhdestä kirjasta luki vuosia sitten, ja siinä sanottiin, että jos haluaa oppia meditaatiota, niin tee 60 päivää niin 1 tunnin verran. Eli 60 päivää joka päivä 1 tunti. Niin siinä ajassa oppii meditaatiota. Niin se on esimerkiksi ihan hyvä, hauska testi. Se vaatii tietysti paljon. Tehtiin, ystävä kertoi tästä, niin me aloitettiin sitten, oliko se seuraavana vai sitä seuraavana päivänä sitten tehtiin. Mä taisin tehdä joku 73 vai 78 päivää sitten yhteen putkeen tätä ennen kuin mä menin tämmöiseen Shaalin temppeliin sitten Euroopassa. Mutta että tunti on mun mielestä aika hyvä aika, että siinä kerkiää nollaamaan ja asettumaan aloilleen sitten jo pidempikin tekijä. Voiko se vetää yhdessä osassa sen tunnin vai onko suositeltu, että vaikka useammassa osassa? Ei se olisi, tämä kyseinen harjoitus on, että se olisi yhteen putkeen se tunti. Joo. Koska sitten yleensä siinä noin 40 minuutin kohdalla se alkaa helpottamaan se, jos joku on istunut yhtään pidemmän aikaa, niin tietää, että varsinkin se alkuvaihe on yleensä aika haastava. Ja mitä olen huomannut, että se odottavan aika on todella pitkä ja tunti on jo aika pitkä aika, niin se ei odottamalla kyllä nopeudu yhtään. Niin sen takia se on se tunti, koska sitten päästään sen 40 minuutin ohi, niin sitten tapahtuu erilaisia asioita siinä kehossa. Kyllä. No miten sitten pokerin pelaajat, kun väistämättä tulee ammattipelaajille pitkiä tappioputkia ja muita, että onko sulla jotain suositella, että ne ei sitten rupea liikaa käymään mielen päälle ja vaikuta sitten tuleviin päätöksiin? Että... Hyvä kysymys. Ne pitäisi ne tunteet päästä jotenkin käsittelemään. Eli silloin kun tulee tappioputkia, epäonnistumista, pettymystä, turhautumista,
niin nämä on ihan luonnollisia tunteita ja kaikille näitä tulee. Mutta sitten, että me ei jouduttaisi jäämään bellomaan niihin, niin ne jotenkin niistä pitäisi pystyä päästä irti. Niin mä kuvailen sitä näin, että sulla on teekuppi, ja sitten kun meillä on se pitkä, huono sessio, niin sitten se meidän teekuppi on täynnä, ja siellä on kaikkia näitä negatiivisia asioita sitten siinä meidän kupissa. Ja silloin on tosi vaikeaa sinne enää lisätä mitään positiivisia asioita, niin ne yleensä vaan tuppaa jäämään sinne, ja sitten kultivoitumaan ja tulemaan lisää ja lisää niitä negatiivisia. Niin mitä siinä mä suosittelisin, että se pitäisi päästä se kuppi tyhjentämään ensin. On erinäköisiä metodeita, kirjoitus, puhumis, huutamis, laulamis, kaiken näköisiä metodeita on, että miten se kuppi saadaan tyhjäksi. Ja sen jälkeen meillä pitää olla se mielen kirkkaus, että mitä me halutaan. Eli mihin suuntaan me halutaan sitä meidän venettä, meidän laivaa alkaa ohjaamaan. Eli silloin meidän pitää tehdä erinäköisiä tavoitteita, että mihin me halutaan suunnata tätä meidän laivaa. Niin sitten me halutaan käyttää tai voidaan käyttää erilaisia visualisointimeditaatioita niin tuomaan se realiteetiksi se, mitä me halutaan. Mutta ennen kuin sitä kuppia on tyhjennetty, niin sinne kuppiin on vaikea laittaa enää mitään asioita, jos se kuppi on täynnä. No entä sitten, jos me pelaan nettiturnaussessiota ja sitten alkaa siinä hermot kiehumaan kesken sessio ja niitä nyt turnauspöytiä ei voi sulkea kesken sessio ja siinä on aina tunnin välein se 5 minuutin tauko, niin onko jotain hätäkeinoja, mitä pystyy tekemään tuommoisella 5 minuutin tauolla kesken sessio? Joo. No ensimmäisenä mä sanon, no yksi hyvin radikaali, hyvä metodi mun mielestä on niin kylmä suihku. Eli sitten kun se 5 minuutin breikki tulee, niin heittää vaatteet veke, juoksee ihan jääkylmään suihkuun, on siellä sanotaan 20 sekunnista 1 minuuttiin ja tulee pois, niin se toimii hyvin radikaalina nullaajana niistä negatiivisista tunteista. Toinen on, että mitä mä suosittelisin, että jos on piha, niin menee hetkeksi pihalle ja tekee vaikka jotain X-hyppyjä, jotain sille, että vähän mikä nostattaisi sitä pulssia, että sä pääset takaisin siihen kehoon. Koska mitä silloin pitää tehdä, että silloin kun on niitä negatiivisia juttuja siellä mielessä, niin me halutaan sieltä mielestä päästä tähän kehoon, niin molemmat näistä metodeista, se kylmä suihku tai sitten, että sä menet ulos hyppimään vähän tai nostattamaan sitä sykettä, niin se tuo sut takaisin tähän kehoon ja silloin sun on helpompi shiftaa sitä mindsettiä. Se on sama juttu kuin se kupin tyhjentäminen, niin siinä me taas tyhjennetään se kuppi, että sinne mahtuu uusia asioita. Siinä nopeat vinkit sitten turnaustauolle ja tuohan naapureistakin paljon hauskempi, jos kerrostalossa asuu ja menee keskellä yötä sinne vähän pihalle pomppimaan ja huutamaan pahaa oloa pois 5 minuutin tauolla. Niin. Tunnin välein käy huutamassa pihalle. Joo, se voi olla, että jossain vaiheessa tulee jo sinipukuiset kaverit kyselemään, että mikä homma. Mutta joo, hyviä vinkkejä, kuulostaa oikein järkeviltä nuo. Osaatko sitten jotain sanoa tällaisia, että niin kuin mitä pokerin pelaaja niin kuin tiedostamattaan niin kuin sabotoi sitä omaan tekemistään? Jotain sellaisia juttuja? Niin kuin tiedostamattomaa sabotointia. Mä sanoisin semmoiset alitajuntaiset ohjelmat, että mitä siellä meidän systeemissä on, kun meillä on alitajunta, niin siellä on erinäköisiä tämmöisiä ohjelmia, mitä me ollaan sitten opittu lapsuudessa ja nuoruudessa. Ja ne ei välttämättä tue sitten tätä sun uutta minäkuvaa tai että minne sä haluat mennä. Nyt yksi esimerkki esimerkiksi itsestäni oli tämmöinen rahaesimerkki, mitä vuosia sitten mä tajusin, että mulla on tämmöinen uskomus siellä alitajunnassa, että mulla on just sen verran rahaa, mitä mä tarviin, mutta ei yhtään enempää. Ja tämä oli tämmöinen alitajuntainen uskomus, mikä sabotoi mua
että mä olisin voinut saada isoja summia rahaa. Koska se mun uskomus oli, että mä pystyn saamaan vaan sen verran rahaa, että mitä mä tarviin, ei yhtään sen enempää. Niin mä sanoisin, että tämä on tämmöinen isoin asia, mitä olisi hyvä katsoa, että minkälaisia alitajuntaisia uskomuksia meillä siellä on, että tukeeko ne niitä sun tavoitteita, että mitä sä haluat siinä pokeriuralla saavuttaa. Koska nämä pystytään ihan hyvin uudelleen ohjelmoimaan nämä alitajuntaiset ohjelmat erinäköisillä metodeilla. Kyllä. No onko sitten jotain sellaisia selkeitä niin kuin hälytysmerkkejä omassa tekemisessä, että mistä voisi sitten jo vähän ennalta tunnistaa, että nyt on lähdössä tämä henkisen puolen asiat vähän väärään suuntaan. Onko jotain, tuleeko mieleen jotain sellaisia, jotain hälytysmerkkejä, mistä voisi itsekin tajuta, että hei, nyt pitäisi tehdä asialle jotain? No mä sanoisin tunteet. Että silloin kun siinä pokeripöydässä on, että kun mä puhuin siitä objektiivisuudesta, eli se olisi se mun mielestä se optimaalinen tila, että me päästään katsoa objektiivisesti tilannetta, että me voidaan tehdä niitä GTO-ratkaisuja, niin että kuinka helposti me päästään siihen flow-tilaan ja kuinka helposti me triggeröidytään, jos siellä tapahtuu jotain semmoista, mitä me ei haluttaisi siellä pöydässä. Ja toinen osa siitä on sitten, että onko meillä kiinnostusta siihen, että sitten se voi mennä taas sitten ihan päinvastaiseen suuntaan, eli meillä voi lopahtaa se kiinnostus ihan totaalisesti, ja sitten me ollaan vähän semmoinen niin kuin velttokala vaan siellä pöydässä, niin silloin sekään ei ole myöskään hyvä. Eli että me löydetään semmoinen oikeanlainen balanssi ja intohimo siihen niin kuin pelaamiseen, niin se olisi mun mielestä niin kuin semmoinen hyvä indikaattori itselleen, niin kuin mitä tsekkaa, että mikä mun oma fiilis nyt on olla tässä pöydässä. Haluanko mä olla tässä? Onko tämä kivaa? Joo. No miten sitten pokerin pelaaja, jos mietitään, niin miten sosiaalinen media ja ulkopuolinen palaute voi vaikuttaa pelaajan henkiseen tilaan? Onko sulla mikään näkemys näistä asioista ja suosittelet se esimerkiksi vaikka, että älkää missään somessa pyörikö yhtään tai jotain vastaavaa? No ehdottomasti on vaikutus, ihan sama oli pokerin pelaaja tai ei, niin kaikkiin se hyvin helposti lähtee vaikuttamaan muiden henkilöiden mielipiteet, mutta se objektiivisuus myös niihin asioihin on hyvä ottaa ja perspektiiviä, että mitä nämä ihmiset sanoo. Ja ehkä se eniten, mihin mä kiinnittäisin huomiota, on, että kuinka paljon itse käyttää sitä sosiaalista mediaa. Ja mun mielestä sosiaalinen media on todella hyvä työkalu, että jos sitä käytetään oikein. Mutta kuten varmasti hyvin moni tietää, että se sosiaalinen media on myös hyvin mielenkiintoinen asia, siellä on paljon mielenkiintoisia juttuja, ja se hyvin helposti vie mukanaan sinne syövereihin, ja sitten se objektiivisuus sieltä helposti häviää, ja sitten me aletaan mennä sinne sen median mukaan, ja aletaan tekemään niitä asioita, mitä ne sitten ne muut ihmiset siellä sitten puhuu. Niin ehkä mä kannustan enemmän vaan tämmöiseen tietoiseen sosiaalisen median käyttämiseen, että silloin kun sä menet sinne sosiaaliseen mediaan, niin kysy itseltäsi, että minkä takia mä tänne meen, niin silloin se mun mielestä antaa sen pienen tilan sulle olla siinä objektiivinen, että hei, nyt mä tiedän, että mä haluan mennä katsomaan vaikka näitä ihmisten kommentteja, mitä ne on mulle kirjoittanut, mutta mä myös tiedostan samalla, että siitä voi tulla huono fiilis, että jos siellä on jotain ikäviä kommentteja. Niin kun sen tiedostaa, niin sen jälkeen niistä on myös helpompi päästää irti sitten sen jälkeen, jos tämän valinnan tekee. Joo, tässä on paljon tullut mielenkiintoisia ja fiksuja juttuja. Jos nyt sun pitäisi antaa semmoinen yksi mentaalinen vinkki pokerin pelaajille kuitenkin tähän, niin mikä se olisi? Tiedä, mitä sä haluat. Se on ihan ehdoton, että sun pitää tietää, että mitä sä haluat. Tämä on yksi iso kulmakivi tässä mun valmennuksessa, että
me asetetaan tavoitteita, ja mä kuvastan sitä näin, että jos me ollaan Helsingissä ja me halutaan meidän ystävän luokse Tampereelle mennä, me laitetaan navigaattorin Tampere, me päädytään Tampereelle, mutta hyvin epätodennäköisesti me päästään sinne ystävän luokse. Niin sen takia me halutaan laittaa se tarkka ystävän osoite siihen navigaattoriin, niin silloin on hyvin todennäköistä, että me päädytään sinne. Niin tämä on ei pelkästään pokerin pelaajalle, vaan kaikille ja ylipäätänsä elämässä, niin että tiedä, mitä sä haluat. Silloin kun sä tiedät, mitä sä haluat, niin on hyvin todennäköistä, että sä myös pääset sinne tai saat ne asiat, mitä sä haluat. Kuulostaa erittäin järkevältä. Miten aiot itse tulevaisuudessa kehittää itseäsi valmentajana? Jooga. Se on mulle kaikki kaikessa ja mä oon huomannut vaan, että se tarjoaa mulle kaiken tarvittavat työkalut itseni kehittämiseen valmentajana ja itseni kehittämisen ihmisenä ylipäätänsä, että mä voin olla semmoinen ihminen, kuka mä oon. Ja valmentamalla. Mitä enemmän tekee, niin sitten huomaa niitä, missä asioissa on hyvä ja missä asioissa on kehitettävää. Eli ehdottomasti haluan valmentaa paljon. Haluan valmentaa ihmisiä, jotka oikeasti haluaa kehittyä, mennä eteenpäin, haluaa tavoitella omia unelmiaan, niin se olisi mulle iso etuoikeus, että jos mä saan olla tämmöisten ihmisten kanssa yhteistyössä ja heidän ympäröimänä. Kyllä. No jos joku nyt kiinnostuu näistä sun metodeista ja haluaisi vaikka ottaa yhteyttä, niin mitä kautta sinun saa yhteyttä ja samalla saat toki mainostaa omia kanavia, mitä haluat? Joo, eli mulla on tämmöinen nettisivut kuin flyhighacademy.org, niin sieltä löytyy mun yhteystiedot, sieltä löytyy vähän informaatio mun taustasta ja että mikä tämä valmennuskuvio on. Mä kerron siellä hyvin tarkkaan kyllä, että mitä tässä valmennuksessa tehdään. Ja mä tarjoan kaikille ilmaiseksi niin konsultaatiopuhelua, eli sieltä löytyy mun WhatsApp-tiedot, sähköposti löytyy, ja mulle voi laittaa siis tosissaan WhatsAppissa viestiä, ja sitten sovitaan joku aika, ja jutellaan, ja katsotaan, että voisiko tästä olla sulle hyötyä tästä valmennuksesta. Eli se ei maksa tosissaan mitään, että muuhun on yhteydessä, ja me voidaan sitten soitella ja jutella, ja katsoa sitten yhdessä, että voisiko tämä homma, tai voisiko tästä valmennuksesta olla just sulle hyötyä. Joo, me heitin tuonne chattiin vielä tuon Fly High Academy sähköpostiosoitteen, niin siitä klikkaamalla pääsee sitten tutustumaan vähän tarkemmin noihin Teemun juttuihin. Meillä on varmaan aika tasan tunteroinen tässä höpötelty ja tuntuu, että aika meni kuin hyvän meditaatiosession aikana ihan huomaamatta. Tuli itselle ainakin paljon uutta asiaa, paljon mielenkiintoista asiaa ja varmasti lähden itse kokeilemaan joogaa. Et siitä nyt mainostit niin hyvät myyntipuheet pidit tuolle joogalle, että meditaatio on tullut testailtua, mutta joogaa ei, niin sen aion ainakin itse ottaa nyt testiin seuraavaksi. Iso kiitos Teemu, että pääsit tänne Nettipokerin vieraaksi ja kaikkea hyvää jatkoa sinulle. Hei, kiitoksia Antti tosi paljon. Oli todella mahtavaa olla täällä. Iso etuoikeus ja kunnia, että pääsin tulla tänne vieraaksi. Niin iso kiitos Antti ja iso kiitos Nettipokeri. Yes. Kiitos vielä kaikille katsojille, ketä oli tähän päivän aikaan päässyt tänne paikalle ja lopetellaan tämä lähetys